Joo, eli tossa noin, en ole vielä kerennyt esitellä, tilattiin noita uusia osia tuohon mopoon, mutta ekana täältä löytyy tämmönen ratas. Sitten tällainen kaasukahva. Tehdään tämmöiset 3 tämmöistä vaihetta. 1, 2 ja 3 ja tööttikin sieltä löytyy. Sitten otahan kun saisin tän. Uusia jarruosia. Tämmöstä kun jarrupallaa tämmöstä pientä. Täällä on ratas. Vähän muttereita. Sitten täällä on jatkoketjua. Mutta tällaisia osia täältä. Mulla on muuta. Kohta varmaan kelit paranee ja pääsee aloittamaan tämän mopo kautta ajelukauden. Ja sitten varmaan sitten sitä videokin rupeaa tulemaan. Ja voin jo sen luvata, että tässä kesäalussa tai viimeistään juhannuksena tulee monelle varmaan tuttu Mopobuilderin kanssa yhteisvideo. Yhteisvideota ihan siksi, että ollaan serkkuja toisillemme. Ja sitten kun mennään mökille, niin voidaan sillä kuvata vähän yhteisvideota.